Mä luulin, että sä voit ottaa ton hyvällä vielä. Okei, oliks too far? Too far. Okei. No niin, kerro joku hauskempi tarina. Joo. Mä yritän miettiä. Ei hittoa. Nyt yritän kertoa jotain sellaista, jonka takia mun ei tarvi kuolla jossain vikas-kubessa. Mieti, kun sä olisit säästänyt tosi vikaan kubeen ja mä olisin joutunut kuolla siinä. Et sä haluu, et se tulee ilmi. En. Ei sitä edes oo enää sitä. Noniin. Way. This too easy, man. Mä oon varma, et jo I don't sä oot even- reuploadannut kaikki muu ton klipin jonnekin. En oikeesti. Hemmetti, kun toi on niin Oikein. sketchi toi kohta. Oh my god. Oh my god. That's crazy. Remember Eiks to sulla- like and subscribe for more Eiks crazy sulla moments. oo sitä missään tallella enää? Mua harvittaa. Mä tekis niin mieli nähdä Mulla sen. voi olla, että se on mun kännykällä. Oo. Ai, mä melkein sanoin sen. Et Mä sano. melkein sanoin, mut en sano. Jos sä sanot sen, niin mä kuolen Joo, tähän mä laukaus. tiedän. Jos sä sanot sen, niin me pelataan tää rani ja mä kuolen siinä vikas klikissä. Joo, mä tiedän. Joo. Mut loppu kaikki mun tarina. Oh my god. Missä on swag-rautti? Se oli tossa äsken. Mitä mä tein? Oliks se toi? Ne orbeja. Niin sun kuuluu normaal. Mä luulin, että toi on vaan niinku toinen. Siis mä tiesin, mähän sanoin, että Okei, let's go. eiks tuolta ylhäältäkin pääse. Kun mä näin joku Nexus Joo, veti pääsen. sieltä ylhäältä. Se on se epäswag routti. Silloin sä et oo cool. Joo. Eli Nexus on ihan nobo oikeesti. mä luulin, että oli vaan sun mielestä helppo. Sekin läpästään sen veljen kanssa silloin, kun tää oli vielä vaikeampi. No niin nyt. Let's go. Nyt älä unohda mitä tehdä juttu. En mä ikinä unoha mitä tehdä. No niin, mutta okei, nyt tää Ai vaan, niin transition. tää on vähän vaikea. Oh my god. No niin, nyt ota se avain. Kiitos. Ai niin, aiemmin me päästiin tänne ja No niin, let's go. Mä tein swag. Muista se sun rautti. Totta kai mä muistan mun rautin, mä melkein unohin. No niin. Muista bufferin. Mä niinku tavallaan. Okei. Mut tällä kertaa et sit poista sitä rekordia. En Se on- oo hiljaa. Mä en koskaan poistanut mitään. Ja this definitely not repeated. Okei, come on. Hardest demon, harder than Tartartus. Oh my god. Very, very close. Let's... Reaction! Reaction! No niin. Viimeksi. Oh Last my god. time I get very scared because this guy yelled so hard. Please be quiet. Okay, now you be quiet and I do the talking, okay? Okay. Don't ruin it. Okay. We repeat it in 8 attempts. Can you believe it? Okay, let's count. Total attempt, dude. Calculator, dude. I have 3% of 2%. No. Don't talk, just 3%. don't of talk, akku. dude. Okay. Just do the calculator. Plus. Noi kaikki oli melkein praktisia. Yeah. 1,343. 17 attempts. 1,343 attempts. Me easy demon difficulty. Shut up. Bye bye.